Alle himmeän lahden aurinko laskenut on. Kutsu jo soi iltahuudon, taakka jo laskettu on. Tahtoa muistassa silloin, askel jo uupunut on. Lapset ja lastemme lapset, teidän nyt vuoronne on. Hoivakaa, kohta poissa on veljet. Muistakaa, teille kallis on maa. Kertokaa lasten lapsille lauloi. Hengetä ei muisto koskaan saa. Meillä oli siinä, että se oli aamupäivää ja hyvin lämmin päivä olikin. Siihen oli rakennettu uusi talo ja siinä me oltiin sitten jakavat muonat ja tupakat ja päivärahat ja sillä lailla. Sitten Erkki Koponen sanoi sitten mulle, että kuulehan että meidän sitä pitäisi lähteä tuonne linjaan, että se näkyy että siellä on semmoinen korkea kuusikko, että tuollahan niitä venäläisiä sitten on ja siinä on meidän tarkoitus tuohon mennä No, sitten käveltiin Ruispellon laittaa sinne, niin se sitten yhtäkkiä mulle sanoi, että no ositko sinä päivärahaa? Mä että no otinhan minä. Niin hän sanoi, että no mitäs sinä sitten niillä meinaa tehdä Niin minä sanoin, että no onhan sitä rahaa tarvinnut, että vaikka ei nyt tuolla tuskin sitä tarvitsee Niin sanoi, että vaan hän ei ottanut, että sieltä ei elävänä tulla pois että se on semmoinen paikka. No niin, me mentiin sitten sinne, vietiin konekiväärit siihen, pantiin meitä sitten meidän jäljessä myös sitä eellä käveltiin. Tuli sitten, siinä oli sitten konekiväärin varsinainen ja jalusta ja sitten oli vielä patruunan kantaja, että mä satuin siihen semmoinen porukka sitten. Minulla oli konepistoli. Niin se sitten sanoi mulle, kun siinä semmoinen niin kuin perunakuoppa ollut aikanaan, mutta se oli sitten kymmeniä vuosia sitten, se oli maatunut ja puonut, että siinä oli semmoinen potero sitten. Niin se sanoi mulle, että no sinä rupeapa tuohon ja laitetaan tuo konekivääri tuohon niin vasemmalle puolen sinulta ja hän menee tuohon oikealle sitten No niin, sitä sitten siihen, minä rupesin siihen ja hän lähti sitten pikkusen minusta niin oikealle ja minä vielä sanoin sitten, että mulla on kenttälapio, että jos tarvitset kaivaa jotakin siihen poteroon, niin tuolla saa vähän kaivettua, kuka ties sitä No, ei siinä sitten sen kummempia, siihen mentiin mutta sitten tämän jälkeen, siinä oltiin aika pitkään, odotettiin, sitä ei mitään tapahtunut, mutta sitten yhtäkkiä tykistä keskitys alkoi ja se oli hyvin voimakas. Niitä oli monella putkella tuli kyllä sitten ja sitä ne yrittivät, tietysti ne tiesivät, missä kohtaa me ollaan, mutta ne tuli niin lähelle itsekin venäläiset, että ne ei ihan uskaltanut nyt ihan siihen viivalle, mutta kuitenkin niin nähtävästi se oli sitten näin, koska hän oli minusta oikealle, niin siihen rupesi sitten siihen niitä ranuja tippumaan ja se sitten sattui. Ja siinähän se tämä Erkki Koponen sitten meni
Ja sitten se oli semmoinen juttu siinä, että meillähän oli tarkoitus siis viivyttää vaan siinä. Ja sitten minä sitten katoin siinä, kun venäläiset hyökkäsivät sitten tämän jälkeen niitä tuli valtavat joukot sieltä, niitä oli paljon sitten kyllä, kun minäkin sitten siitä, minä ajattelin, että no ei minun toimita vielä ihan sinne metsän laittaa niitä ampua, että antaa heitä nyt tulla vähän enemmän tuohon. No sitten kun niitä oli tarpeeksi iso porukka siinä ja ne oli ihan laumassa sitten, niin minä sitten konepistooli tulen siihen aukaisin niin niitä rupesi sitten kyllä siihen kaatui melko kasaan niitä sitten. Mutta kun ne näki, että no tuossapa on niin semmoinen paikka, että ei sitä niin mennä läpi niin ne lähti sitten sinne oikealle No minä sitten katsoin, että no mitäs tässä nyt sitten näkyy. Niin minä olin yksin siinä sitten ja niin kyllä se nyt hyvin orpo tunne oli se, että joutuu yksin. Konekivääri oli hävinnyt, se oli ampunut tietysti aikansa, kun se oli vähän kauempana. Ja sitten oikealla siinä oli kaatuneitakin. Ja meitä sitten kaatui siinä tuommoinen semmoinen 5-60 miestä. Venäläiset siinä kärsi paljon suuremman tappion vielä. Niitä meni jotakin tuommoinen 500 kappaletta niitä arviolla mukaan meni. No minä lähdin sitten, siinä oli takana vielä miinakentät ja siinä on semmoinen murros kaadettu vielä semmoista nuorta koivikkota, niin siinä oli näitä, mutta nähtävästi siihen tuli niin paljon ranuja siihen, että kyllä siinä niitä viiksilankoja oli, mutta ei se lauvannut ainakaan, kun minä siitä sen murroksen yli juoksin sinne Vuontelejärven rantaan ja siellä sitten oli jo veneet ja pojat oli jo siihen lastanneet kaikkia tavaroita, patruunalaatikoita ja mikähän mitäkin. Ja sitten viimeksi Eino Määttä, se on mistä kautta tuolle se tulluna se punekiväärin varsinaisen ja hyppäsi sitten tähän niin kuin siihen veneen laidalle, ja se vene kaatui. Ja kaikki nämä meni sitten jo Vuontelejärven pohjaan siinä. No meillä oli kiire sitten, että jos se venäläinen meitä jäljestää siinä, niin se kerkii ja siihen tulla siihen rantaan. Ja lähdettiin sitten koko porukka, mitä meitä nyt oli siinä, ei meitä kovin paljon ollut, niin uimaan. Ja sitten mentiin niin pitkälle, kuin jalka pohjas, mutta sitten tuli syvänne siinä. Ja siitä yli oli uitava, niin minulla oli siihen mennessä vielä konepistooli ja patruuna, no nämä lippaat, ei sillä ollut lippaat, kun semmoiset pyöreät ne. Semmoiset oli vyöillä vaan. Minä sitten vyö aukasin ja puotin ne kaikki sinne Vuontelejärven pohjaan, että ne on siellä tänäkin päivänä. No sitten toiselle puolelle rantaahan siitä sitten kuka pääsi Ja ihmeteltiin sitä, että kun ei ampunut meitä siihen järvelle, niin kuin se olisi pystynyt ampumaan kuin sorsa, mutta ei niitä yhtään siihen rantaan sitten tullut. No sitten siinä noustiin se vettä valuvina sieltä ja näki päivärahat, kun niissä oli seteliä, niin aurinko paistoi sitten siinä ja minäkin katon lompsaa, niin se oli vettä täynnä, niin minä siitä kopistelin sitä vettä ja siihen nurmikolle levittelin, että nyt tässä nämä päivärahat kuivaa Ja sitten minä sanoin, että minäpäs katon vielä tuonne reppuun, mitä siellä mahtaa olla kuivana. Siellä on kaikki kuivana, kun mulla oli kumitakki. Minä sen painan siihen repuun suulle ja sitten se on sen kiinni semmoisella niin sanotulla kurennarulla siihen. Ja se niin kuin kannatti tavallaan siellä järvessä, koska siinä ei ollut paljon painoa, koska siinä ei ollut kuin tupakka tai mikä nyt oli ja vanikkata enimmäkseen ja ehkä voinappi ja juustoa ja mitä siinä nyt vähän oli
Ja sitten minä sanoin, että no nyt kaikki tupakalle, kun tämä näin onnistui, kun oli tupakat ja tulitikut kuvio. Niin minä sitten sanoin, että pitää minun nyt laittaa. Niin Antti Pääkkönen Kuhmosta, niin hän sanoi, kun nousee sitten vettä tippui siitä sieltä järvestä, että nousi siihen kuivalle, että no kuule, se on hänelle paljon tarpeempaa tuo tupakka kuin sulle, koska sinä et ole polttanut koskaan, niin hän että no sehän kun vetelet, että tässä jo valmiiksi tulikin, ja niin se Antti sitten alkoi vetelemään, ja siihen se tämä tarina oikeastaan tästä rannalla noususta päättyi. Tästä mentiin sitten tuonne, mikä se nyt olikaan se paikka siinä. Sitten siinä oli semmoinen silta ja se vielä kun siitä päästiin yli, räjähti se silta sitten, se nousi ilmaan koko tälle Aittojokihan se oli nimessä. Ja siitä jatkettiin matkaa sitten tuonne Tolvajärven Kukkuloille, sinne Tolvajärvelle, että semmoinen tapaus tämä oli.